Me toteutimme energiatehokkuushankkeen DEAS Asset Managementin rahaston kiinteistöön Helsingin Malmilla. No, yhteistyö ja kommunikointi oli loistavaa, että Energy projektipäällikkö oli tosi aktiivisesti yhteydessä ja hankkeen kokonaisuus muuttui totaalisesti. Aluksi piti uusia pelkästään verenjäähdytyskone, mutta Energyn mukaan tullessa niin heidän ehdotuksensa alkoi kiinnostaa enemmän ja enemmän parantaa koko kiinteistön energiataloutta. Hankkeen johdosta kiinteistössä tavoitellaan 30% vuosisäästöä kokonaisenergian kulutuksessa. Tämän ansiosta 50 tonnia hiilidioksidipäästöjä jää syntymättä. Hankkeessa uusittiin kiinteistön vedenjäähdytyskone ilmavesilämpöpumpuksi, modernisoitiin ilmanvaihtokoneet, uusittiin huippuimurit EC-huippuimureiksi ja uudelleenohjelmointiin kiinteistön automaatiojärjestelmä. Aikataulutus oli tietysti tiukka ja sitä seurattiin tarkasti ja siinä pysyttiin. Päämäärä tavoitettiin just siinä ajassa, kun oli tarkoitettu. Hankkeessa tuli vielä eteen melko paljon lisätöitä, mitkä vaikuttivat hankkeen valmistumisaikatauluun. Hanke vietiin läpi 10 kuukaudessa. Normaalisti tällaisten hankkeiden läpimenoaika voi olla vuosia. Hankkeen valmistuttua niin asiakastyytyväisyys vuokralaisten suhteen on ollut hyvä, että ainakaan minulla ei ole puhelin soinut suuresti. No, Energy on jälkivalvontaa tehnyt ja seurantaa tosi aktiivisesti ja palavereja on pidetty säännöllisin väliajoin, missä on käyty läpi paljonko energiaa on säästynyt ja mitkä on ollut niin kuin myöskin tavoitteet, mitä on sovittu silloin energiansäästöistä.